Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään ollaan Karkkilassa ja lähdetään patikoimaan pimeässä Lemmoin vuorelle. Eli tää on tämmönen Karkkilan kaupungin liikuntapalveluille ja Karkkilan ladun järjestämä tapahtuma. Täältä löytyy 3 reittiä, eli pisin on 6 kilometrin lenkki, sitten on 4,5 kilometrin lenkki ja 4 kilometrin lenkki. Mä lähden nyt tän 6 kilometrin lenkin kiertämään. Tänne on tuikut laitettu polun varteen, kun tuossa tunnin päästä laskee aurinko. Tänne on kesän aikana rakennettu tuonne Lemmoinvuorelle laavu, niin sen avajaisia vietetään tänään. Mutta lähdetään katsomaan, mitä tuolta löytyy. Tervetuloa mukaan. Tämä alkupätkähän on samaa tätä koskireittiä, mistä mulla on yksi video tuolla tehtynä. Niin voi laittaa linkkiä siihen, jos et ole vielä katsonut. Niin, siinä oli ensimmäinen nousu. Tässä on Käpylän urheilukenttä ja tältä kohtaa lähtee se kaikista lyhillekin. Hienosti on merkattu näillä ulkotulilla tää reitti. Varsinkin sit kun tulee pimeetä, niin on kyllä varmaan hienon näköistä. Kello 18 alkaa sen laavun avajaiset. Kello on ne varttia vaille. Et saa nähdä ehdinkö sinne, mutta ei ole niinku mitään käsitystä kuinka pitkä matka tästä vielä on. Tuossa on muutama päivä satanut, niin aika varovasti saa kävellä, kun sen verran märkää tää maa. Niin ainakin kalliokohdilla. Niin näiden juurien kohdalla täytyy olla varovainen. Huomaa, että ollaan vuorelle kiipeämässä. Äänistä päätellen aletaan laavua lähestyä. Sopivasti ehdin tänne vuoren päälle, just kun alkaa aurinko laskemaan. Tänne oikein vessakin rakennettu. Käydään testaamassa. Tuon loppumatka tuli vaan ja en halunnut mitään puhua.
halusin vaan fiilistellä tunnelmaa ja yrittää välittää sitä videokuvan kautta. Niin, nyt on reitti kierretty. Tosi hieno tapahtuma oli järjestetty siellä laavulla. Oli musiikkia ja runonlausuntoa. Hienoin oli kyllä siinä illan pimetessä ja lyhtyjen valaistessa moniäänisesti esittivät Finlandia hymni. Siinä kyllä oli tunnelma. Kiitokset vielä järjestäjille ja esiintyjille. Mut joo, tämmönen reissu tällä kertaa. Kiitos kun katsoit videon ja palataan seuraavalla videolla.